muinas YouTube-prins. Me olemme kuulleet työt! Minä olen Tuhkatliina. Minä olen Hea Hervias. Paljon itsekin väga paljon aikaa takaisin koski valjaspoon elas muinas YouTube-prins. Minä olen muinas YouTube-prins. Sehän elasitkaan koletat öet. Me olemme kuulleet työt! Ja kollegatte öte Tuhkatrin. Minä olen Tuhkatliina. Me olemme niin ilmoitetut meidän välillä! Mä olen niin unnettu. Mä ei lähde pallille. Tuhkatliina! Tuo meille! Sukat! Herkul. Tuhkatliina tuo meidän klasiin! Herkul. Me olemme niin ilmoitetut me lähdemme tanssimaan muinas YouTube-printsikaan! Herkul. Me lähdemme nyt välille! Herkul. Tuhkatliina, olen siinä jälkeisen nyt! Herkul. Pysyt hiljaa. Mä olen niin unnettu. Älä ole kyry, mä olen sinun Hea Hervias. Oot sä ehmatasit minut. Miksi olet sä niin kyry? Minä ei lähde pallille. Ja sä lähet ballerille. Mä ei lähde pallille. Ja sä lähet. Mä ei lähde pallille. Ja sä lähet. Herkul. Mä annan sulle peukreiti. Ping. Se on niin ilus. Mä annan sulle pylvyskat. Ping. Herkul.